tässä. Osa ajautuu. Okei. Varoinko auto tulee sisään? Vedäänkö alle? Mä näen vierestä kompsa. Kaikilla vieraiset kompsilla on siis ollut vihoja. Joo, ja siellä on vihoja autoja myös. Ja naapurikompsilla keltainen merkki. Siellä on viho. Ja oranssilla merkillä on viho näkyykin. Mä koitan ottaa shottia. Ampu. Sain. Ei. Knokki on tuossa autolla, no pusketaanko? Missä kun auto tulee? Eli oranssilla merkillä auton takana on se knokki. Keltaisella varokaa, siinä on kahdessa ikkuna siinä hattorilla ja ylimmässä. Ja tota... Se on hapetta ja helppo joukkue. Niillä puuttuu se paras pelaaja. Ai minut. Nokki. Nopea nosto vaan. Mä nosto. Nyt defat käy, se puskee. Tosi niilläkin on adamissa. Tulkaa kuuntelemaan. Jaa, pitäis mä ottaa ne sitten tuosta ryövät. No pitäis, koska aluehan menee. Tai sitten lähdetään niitten eteen vaan sinne. Mä saan kyllä yhden toisenkin nokin sieltä, jos tarvitaan. Se on siis, ei oo kova joukkue. Se on se hapettaja, niillä puuttuu se. Joo, pitäis päästä ekaks tohon hallin upeeseen. Siellä ne on edelleen. Hapettaja taas downissa. Mä voin tehdä tää loputtomasti tää homma. Saatko sen toisinkin? Saan varmaan. Jäi, nyt voi puskea po kaksi alhaalle. Mennään. Vasemmalle joku. Varita ettis. Löyty. Jäi. Sekin jäi. Niin vittu, nyt mennään kohti vaan. Kolme downs. Granu tonne tota. Oikeelle ylös. Kaikki muut on downs. Meidän keskellä granun. Me tullaan sen perään. Pysähty. Apri pysähty, mennään niitä taakse. Eetu, sillä on vasemmalla puolella yksi. Taas lähtikö auttaa? Tasa. Tasa toi keltainen tosta. Good. Ja mä voin pelata vähän sivusta puskasta, kun mulla on killiä, niin voi nää. Eli tiedät vasemmalla porukkaa, edessä puolella porukkaa. Jätä mun teki tähän. Mulla on nyt tää taktinen etuuta, kun mä oon näkynyt. Pihu. Häh? Tuolla mun merkissä. Muistakaa kompsa. Salaapa ei kuollu suoraan. Täällä on vihu oranssilla merkillä. Paketilla. Paketilla vihu. Toista paketilla vihu. Mä mennään vasemmat. Tai oikealta. Paketilla yksi vihu nähty. Jos avaatte tulen sitten, niin mä tuun autolla. Sitten me ollaan... Oranssimerkki tarkka. Se flänkkäilee sinne eestä kanssa. Fuck. Kuolta. Sain, kuoli. Eli... Se oli viimeinen ukko siitä Salanpahin tiimistä. Eli se oli se Grand Royal. Täältä tullaan. Täällä on vihuja. Merkki, missä? Tuolla savussa. Ja tuossa eessä. Tuossa tarkka merkki. Siinä mihin ammuitte, niin siinä oli yksi. Mä heitän flashy. Tulka. Tossa. Yksi pystyssä, Fillit, hyvä pelaaja, epitus. Kiven takana. Jäi. Kuoli suoraan. Nostakaa, nopea nosto. Tarvii uudet liivit sitten. Sehän riittää, että me saadaan nyt tuosta toi keltainen riki. Hyvä, te vieressä. Se on puromakki. Joo, täällä on vihut sit. Mä yritän päästä ulos tältä.
Mihin suuntaan? Laitakaa merkki suunne, missä suunnassa ne. Okei, no, ihan tässä. Ammuta. Menittekö te sinne shelteriin? Menit. Sain tapo. No. Eri portti täällä. Mitä kautta päästään nopeammin lassa? Mut siis... Tässä on kaksi, joku ampuu niitä tohon päälle. Ei mennä liian ahneesti nyt keskelle. Tai jompikumpi suunta, mitä me halutaan työstää. Tuo loukka. Suttu. Sinne sille loukka on suttu kerran. Takaoikea on paha. Sinisen on osuttu kahdesti. Mulla on yksi alue naatti jäljellä vielä. Hän nousee tuohon aika lähellä. Nokki tuota sinistä. Kuulitteko? Tästä toinen suunta. Savua. Tuolla velukka. Otat vaan vasenta reunaan kanssa tarkkaan, se on hyvä. Se kattoo jonnekin sinne vasemmalle, eli siellä on ukkoja vielä. Se yläukko kattoo sitä vasenta reunaa kanssa. Sain, se on Heisenbergeri. Eli jäät osuun vasen. Mitä ritkiltäkin ammut? Mä en päällä, mun artti pomppuu. Mä ammun toiselta näistä kypärä. Eli millä merkille sä ammut? Siniselle, yes, kahdesta. Yes, mulla on kasi eksä karri. Ykköseltä, ykkönen tuolta ylhäällä. Nuo ei kohta enää piikkailla, mä lupaan se. Ei nytkään enää piikkailla, mihin te menitte kaveri? Siellä on pontava, ketään ei oo. Näin. Muistaaks joku missä on pontava? Ei muista.